particolari. Ma vai, hai la aiuto, non Showman Playboy. Taas mennään ja tervetuloa tänne Sonareenan lämpimään kaukaloon. Tänään meitsin vieraana Joel Hirvonen, joka esittää 95 elokuvassa Timo Jutila. Tervetuloa. Kiitos. Mikä äijällä meininki? Oikein hyvä. Vähän tässä semmoista pientä maanantai-tutinaa, mutta oikein hyvä. Tää video on toteutettu yhteistyössä 95 elokuvan kanssa. Leffa tulee ihan just teattereihin. Ja jäbä tosissaan siinä aika isossa roolissa. Mä pääsin kattoo ennakkonäytöksiä, leffan ennakkoa. Ja mä kun sulle aikaisemminkin jo sanoin, että siis meinas tulla Tippo Linssi. Hieno tarina, mä oon kova lätkääjä. Niin älyttömän siisti oli ollut kattomassa, niin millaista se oli ollut tehdä? Oliko se niinku raskasta tavallaan, koska mä en mietin. Tiedä, meillä oli niin hauskaa, että ei se kyllä niinku, ei voi sanoa, että raskasta se ollut. Totta kai siis, että kun monta päivää oli niinku kamat päällä koko niin, päivä, niin kyllä se niinku, että kyllä siellä hikoiltiin, mutta et ei se niinku, meillä oli niin nastaa tehdä se, että on niin ainutlaatuinen prokkis, mitä pääsee tekemään. Joo. Oliko vaikea rooli sun mielestä? Oliko vaikea esittää Timppa Jutila? No kyllä se tietysti se, että et ekaa kertaa omalla uralla ja ei tiedä, milloin tämmöinen tilaisuus tulee seuraava kerran, mutta että niinku näytteli oikeeta elossa olevaa ihmistä. Niin, et se ei ollut joku keksitty rooli, johon itse voi tehdä valintoja ja ratkaisuja, vaan se oli niinku, että et sä näyttelet Timo Jutilaa, joka on oikea ihminen, että sun täytyy olla Timo Jutila. Jep. Toi on kyllä totta. Seuraavan kysymyksen mä kysyn sulta, niin Joel, onks mahdollista, pystyt sä vastaamaan mulle Timo Jutinalla tähän kysymykseen? Mitä MM95 mestaruus sussa herättää Timo Jutila? No kyllä se on semmoinen homma, että jätket tietää, mitä se oli 95 ja kyllä perkaleen hieno oli. Kyllä mä oon jätkistä perkaleen ylpeä. Ihan tosissaan Joel, missä sä olit, kun 95 mestaruus tuli? Sä et varmaan hirveästi sit kyllä mitään muista. Joo, mä olin alle vuoden ikäinen ja mulla on vaan isäni kertoma tarina, että faija katso olohuoneessa matsia ja mä olin alle vuoden ikäinen, mä olin just oppinut seisomaan tukea vasten. Ja faijalla oli sipsejä kulhossa ja se pyöritti sohvapöydän ympäri. Sipsi kulhoa ja mä seurasin sitä niinku pöydän ympäri. Okei. Okay. Mä olin hengessä mukana. Sä olit hengessä mukana? Mä olin hengessä mukana. Okei. Okay. Pakko vielä tosta leffasta sanoa katsojillekin tiedoksi. Niin tässä leffassa katsotaan vähän niinku muutamalta kantilta vähän just tätä, miten tää niinku Suomi reagoi tähän mestaruuteen. Ja se oli musta hienoa, koska mulle tuli se vähän omalaisen yllätyksenä. Et mä ajattelin, että siinä paljon seurataan vaan sitä joukkuetta ja sitä niinku tavallaan, mitä siellä kopissa tapahtuu. Mut siinähän oli paljon kaikkea niinku tämmösiä oikeesti normaaleitten ihmisten niinku tunteita ja sitä. Niin se oli oikeesti, se oli tosi siistin näköistä. Joo, mä luulen, että se tulee yllätyksenä monelle. Jep, mulla on semmonen fiilis, että moni kuvittelee, että se on vaan niinku semmonen lätkäfiilistely leffa. Jep. Jossa periaatteessa niinku elokuvana ei olisi mitään järkeä, koska meillä on videotallenne siitä oikeasta ottelusta, siitä on tehty hieno dokkari siitä. Joo, niin tavallaan, että jos elokuva olisi kertonut vaan siitä, niin meillä on jo tavallaan paremmat tuotteet olemassa. Jep, just näin. Ei siitä olisi voinut tehdä leffaa, joka olisi vastannut jotenkin niitä oikeita juttuja. Jep. Niin se, että sit siihen lisättiin näitä tarinoita, jotka on tosiaan nekin, niin se teki siitä, että se on elokuvana, se toimii paremmin. Jep. Siistiä Joel, että äijä on päässyt tänne Meitsin talkshowhun tosissaan vieraaksi ja nyt lähdetään vähän pelaamaan. Joo. Elikkä seuraavaksi otetaan muutama pikku skabaa ja sä olit kuulemma jonkun mun lätkävideon aikaisemmin kattonut. Miten sä uskot, että sä lähdet haastamaan Meitsiä? Uskotko sä siihen, että sä pystyt meikäläisen voittamaan? Että pidät sä ittees alta vastaajana tänä? Kyllä mä näkisin, että tässä on vähän tämmönen Rocky Balboa Ivan Drago asetelma. Okay. Okay. Mä oon selkeästi Rocky Balboa tässä. No niin, mahtavaa. Tänään mennään tuttuun tyyliin. 4 skabaa, ne on hyvin yksinkertaisia ja omasta mielestäni helppoja, mutta katsotaan miten käy. Vau, wow, okei, lähdetään. Tämmönen psyykkaus. Tämä on mun mielestä helppoa, mutta katsotaan miten poika pärjää. Mut sitä ennen katsotaan muutama fiilistelypätkä 95 elokuvasta. Jos te menette finaaliin, niin kumpi on mieleisempi vastus, Ruotsi vai Kanada? No kuule Toikka, no kyllä tässä pikkasen alkaa olemaan jo nälkä. Musta makkara teki se Edvardia. Ja tarjaa on ikävä. Ja kyllä se vituttaa, kun täällä ei tuu telkkarista hynttyyt yhteen. Niin että mitä ette? Jaa, kato, kun mä luulen, että tää on se osio, jossa tyhmiin kysymykseen jätetään tyhmiä vastauksia. Just, joo. Ensin pelataan tsekkiä vastaan ja sitten mietitään sunnuntaita. Ei, kun se on just näin. Ja mennään joukkueena eteenpäin. Ei ressata turhia. Ja jätkät, mä oon teistä perkaleen ylpeä. Ei mulla sen kummempaa. Kurre tarjoaa seuraavan kierroksen. Ja
Raipe, et jauha sitten liikaa paskaa neihin syömäänkin. Ensimmäinen skaba meillä on legendaarinen, mikä tehtiin itse asiassa Pekka Jormakkaa vastaan viimeksi. Elikkä pääty punaviivalta ammutaan laidan kautta pitää saada toisen pään maali. Elikkä siis saat lämätä, saat heittää lättyä, saat tehdä ihan mitä vaan. Pointti on se, että äkki kuolemalla kumpi saa aika maalin, niin voittaa skaba. Kumpi voitti, sinä vai Pekka? Mun mielestä se oli meitsi. No Pekka nyt ei ole kovin kummonen pelimies. Ei siis, Pekkahan on siis aika surkea äijä kyllä. Kyllähän mä niinku odotan äijästä paljon enemmän niin, kuin Pekasta. Niin mäkin. Just näin. Niin ei mitään. Mä oon kuitenkin maailmanmestari ja Pekka nyt pelaa jokereissa. Niin, se on kyllä ihan totta. Mutta kyllä se on ihan kova homma pelaa jokereissakin. Niin on se kuitenkin paras suomalainen joukkue. Se on totta. Se on just näin. Mut ei mitään. Aletaan skabaa. Kaikki on valmista. No niin, meitsi pääsee aloittaa ensimmäinen. Mä en oikein tiedä, että tässä joutuu aina vähän katsoa, että mihin kohtaa sen laidasta antaa. Kato, aha, on. Okei. Niin just. Ja on! Okei. Mun on reilisesti pakko myöntää, että mä en olisi uskonut, että mä ammun ekalla. Kuinka pitkään sä sanoit, että tulit 8 aikaa hallille? Mä tulin 8 aikaa. Harjoittelemassa. No joo, meitsi on täällä kato koko aamu ja reenannut. Katsotaan, miten Joeli ampuu tästä ja... Ei oo hassumpi, ei oo. Ei ihan riitä, mut ei oo. No. Eka skaba meitsille ja mä katsoin, että mitä helvettiä, että se ihan oikeesti menee sisään. Toisen skaban kimppuu ja tää on hyvin yksinkertainen. Äsken vedettiin niinku aika nopeasti alta pois. Ensimmäinen, katsotaan kauan. Tästä menee punaviivalta lämärillä. Kiekko pitää saada ilmas maali. Voisko tää olla äijän ala? Koska mä veikkaan, että tää ei oo kyllä ainakaan mun ala. Joo, tää on ihan selkeesti on. Joo. On, joo. Okei, okay, ei mitään. Lähdetään testaa. Meitsi aloitti äsken, niin nyt saa jäbää. Aha, no niin. Timo Jutila, anteeksi, Joel Hirvo, Hirvonen laukomaa ja... se meni! Sehän meni maaliin, mutta se meni maata pitkin. No se meni ihan katolla. Tässä meneekin vähän kauemmin kuin mä voin varmaan tulla sun luokse yöksi, jos me ei päästä täältä. Jee, mä veikkaan joo, tässä menee kyllä koko päivä. Ai. No niin, tiiäksä, käsitäksä? No niin, joo. Se on siellä. Joo. Ja näin 2-0. Mut siis mä just sanoin, että sä ennen kuin mä alettiin kuvaa äille. Jumalai! Ai noit myllyttää! No näköjään säkin voitat jotain tässä videolla. Ei veti meitä siitä turpaa. Joo. Ei siinä mitään. Ei se. Hyvä meininki. Tuntuu ihan hyvältä. Joo, ole hyvä. Kaksi kapaa takana, 2-0 Jakelle ja kerrankin mä pärjään jossain lätkäskapassa. Joo. Mä oon aina ottanut liian kovia vastuksia. Nyt mä tajusin, että mun pitää aina ottaa tietysti. Mä tuun uudestaan. Ei mitään, laita viestiä. Meidän pitäisi tehdä silleen, että kuvataan joka keskiviikko aina YouTubeen lätkästä nää samoin haasteet. Niin just. Sit vuoden päästä katsotaan, kuinka loppu sä oot. Soi. Sori, en mä tarkoittanut sitä. Joeli! Älä mee! Joeli! Ei se selvii yksin. Onko sä ottanut edes sen lääkkeitä? Joeli, ei! Oot sä ottanut edes sun lääkkeitä? Joeli! Ei s***a, me kattoo mihin se menee. Voi jumalata! Joeli! Ei sillä ole vaatteitakaan enää päällä. Pue nyt päälles! Jumala, on nyt näitten hullujenkaan tää. Se olisi kolmannen skaban aika. Jaakko vastaan Joeli. Seuraavaksi meillä on takakulma skaba. Joeli siellä toisen kätisenä äijänä, toisella P-pisteen juurella. Meitsi tässä leftinä. Meitsi aloittaa, Joeli on tasottava ja idean on ampuu ihan takakulma. Ja koska me ollaan kuitenkin sen verran kovia jääkiekkoasiantuntijoita, meitsi paljon ollut jäällä, Joeli kuitenkin näyttelee maailmanmestari, niin kyllä me osataan arvioida, että mikä on oikea suoritus ja mikä on sitten väärää. Mut meitsi pääsee aloittaa, eli takakulmaa pitäisi saada tästä kiekko. Se menee seinille. En mä jääkiekkoilija, mut näytti siltä, että se ei mennyt. Joo, mä olen ihan samaa mieltä. Ui.
Yli! Ui. Sieltä! Hyvät naiset ja herrat! Yksi uusiltakin katsottiin. En voittanut ja voittaja on Joeli. Tällä yläkulmalaukauksella nyt ruutu tulee uusinta. Katsokaa mitä tämä kaveri tekee. Se antaa käsittämättömän kovan lämärin takakulmaa. Peli on 2-1. Joelilla on tänään mahdollisuus vielä tasapeliin. Viimeisen skaban aika, jos ei mennä sitä äkkikuolemaa, Joeli täällä tasoittaa. Ja viimeinen skaba on tuuletuskilpailu. Mene, tee maali ja tuuleta. Joeli, sä saat aloittaa. Sitten lähtee Joeli liikkeelle. Ja heittää häkin ja näin! Ai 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 ai, otta! Ja millä mullakaan, millä mullakaan! Ja siihen kaatuu päälle toinen pelaaja! Ja katsokaa tätä miehen suoritusta! Ai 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 ai! Ruotsi on lyöty! No, varmaan kaikki jääkiekko-ihmiset tietää, että mistä tuuletuksesta oli kyse. Haluatko itse kertoa? Tämähän oli se kuuluisa Janne Niinimaa ilmaveivi. Ilmaveivi? Ei kun anteeksi, Pasi Nurmisen ilmaveivi. Sehän on maalivahti. Joo, se. Ei! Jutin pumppu! Jutin pumppu! Me nähtiin livenä Jutin pumppu! Ja näin sieltä, katsokaa, että Timo Jutila, tämä tamperelainen mieskarkki. Ai että, se on legendaarinen. 95. Mä en ole päässyt niin isoja pelejä kuin äijäikin pelaamaan, niin tää on tämmönen vähän mun oma pumppu. Niin just. Tää on mun oma pumppu. Okei. Hei, tätä katsoo lapset täällä, et en mitään kysymään. Tää on mun kunnianosoitus. Voitiks mä? Joo. Oikeesti? Oli tommonen pelti, niin joo. Ai niin, tää pelti? Joo. Ai niin, vaikka jääpä teki Jutin pumppu. Joo, ei tässä oo kahtona. Sori. Meitsi voitti. 3-1. Kiitti. Onneksi olkoon. Kiitti. Pakko sanoa, mun aika. Hei, Jaakko Parkkali, pakko kysyä, miltä nyt tuntuu? Joo, se on aika hyvä. Kyllä mä lähtin tää ottelu siinä fiiliksellä, että vaikka me oltiin niinku kovempi joukkue, niin se, että... Jännittikö? Hyvä, ihan helvetisti. Hyvä! Seisooks sulla? Studio! Mä halusin jäbälle kuitenkin niinku tästä hienosta taistelusta. Me nähtiin tänään Jutin pumppu ja vaikka mitä, niin mä haluun palkita sut 95. Älä viitti. Oikealla kultamitalilla. Ihan oikeesti. Joo. Tää on ollut kyllä ennenkin sun kaudossa, mutta tää on varmaan hienoa, että sä taas niinku näet tän. Siinä se on. MM95 kultamitalli. Sun kädessä. My precious. Ai. Ei. Hei, Joeli. Tää on kuin klonkku vai mitä täällä tapahtuu? Miksi mun piti kaivaa sen mitalli? Hei, mä kaivoin sen mitalli ja en mä tiennyt sitten. Voi jumala. Toi jätkä on ihan sekopää. Nähdään seuraavassa videossa, moro. Mikä showman Playboy? Kattokaa tota Playboyta.